biojalostamalle päädyin 2017 joulukuussa, että muutin paluumuuttajana Lappeenrantaan Helsingistä ja menin tuohon lähelle opiskelemaan prosessialaa ja sitä kautta tuli tänne työssä oppimaan ja jäin sitten kesätöihin ja erilaisia tuurauksia siitä tähän päivään asti. No, käyttöhyödykeoperaattorina on tuolla kentällä ja siellä käytön ja turvallisuuden varmistaminen ja erilaiset operoinnit ja näytteenottoa. Ja viihdyin erittäin hyvin tällä paikkakunnalla. Tosiaan Helsingissä asui tuossa välissä ja nyt muutin takaisin. Ja sanotaan, että olen viihtynyt kyllä Lappeenrannassa paljon paremmin kuin Helsingissä. No, UPM tarjoaa mielekkään työpaikan ja kansainvälisen organisaation ja tosi hyvät työkaverit. Mä voin suositella erittäin lämpimästi biojalostamoa kaikille. Ja myös kaupunkia, että erittäin hyvä. Kannattaa hakea ehdottomasti.